Sitten hei, viimeisenä, ja nyt mun täytyy sanoa, että vähäisimpänä, niin meillä on Oulun Kärppien maskotti, uusi Kärppien maskotti. Se on vittu tämmönen. Ei jessus. Tää on vielä pahempi kuin se Tepsin, mikä Jere Karhu se oli. Tässä ei ole niinku otettu minkäännäköistä sielua, minkäännäköistä hahmoa. Ne on vaan katsonut, että miten me saatais joku valkoinen karvanen otus ja laitetaan sille kärppäpaita päälle, niin se on siinä. Kyllä pitäisi jotakin niinku käyttää vähän enemmän mielikuvitusta ja vähän enemmän aikaa ja vaivaa. Mutta hätä ei ole tämän näköinen. Mä päätin, että mä käytän 10 minuuttia ja mä teen Kärpille paremman maskotin. Mä käytin avukseni vähän niinku omia artistisia ominaisuuksiani, omia visionäärisyyttä ja tietenkin AI:tä. Mä pistin AI:lle hakusanaksi, tai siis AI:lle komennon, että Ice Hockey Maskot. Ja mun mielestä jokainen näistä olisi jopa parempi kuin Kärppien maskotti. Eli mulla meni 2 sekuntia, niin mä sain visioitua paremman maskotin. Ehkä tuota ei, koska tuo on vähän liian Vaasa Sportti. Sitten mä otan, okei, no tää on liian geneerinen. Nää nyt ei suorasti liity Kärppiin mitenkään. Että saisiko siihen vähän semmoista kärppämäisyyttä ja värejä. Mä lähdin hakkiin ne värit ja sitten mä ajattelin, miten siihen saisi semmoista taisteluasennetta. Niin mä sen tämmösen. Ja mun mielestä tää meni pikkusen yli. Tässä puhutaan jo niinku joltain Mortal Kombat-hahmoilta. Tai jostain Marveliasta suoraan nämä. Niin sit mä otan askele taaksepäin. Lähdetään hakemaan sitä söpöyttä siihen. Otetaan se jyrsiä, näätä eläin siihen mukaan. Ja tässähän on jo esimerkiksi, tämähän olisi niinku ihan absoluuttinen bangeri, tuo oikea yläkulma. Sitten mä mietin, että no miten siihen saisi semmoista niinku maskotilla vittaa, niinku esimerkiksi Vaasa Sportillisella Redillä on semmoinen niinku tuima ilme, ja Roosterilla oli kans semmoinen tuima ilme, niin miten mä saisi semmoista tappelia asennetta siihen? Mä lähdin hakemaan vähän semmoista niinku showpaini-meininkiä tähän. Että miten olisi showpainia, joka olisi jääkiekko-maskotti. Ja nyt mun mielestä nyt alkaa jo näyttää vähän semmoiselta niinku tekemisen meininkiä, tappelun meininkiä tässä hommassa. Tuo, mä en tiedä mikä vittu tuo oikea alakulma, se mikä sillä on tässä käessä tommonen. Ja sit mä ajattelin, että no miten, vähän jotain vielä lisää. Vähän semmoista söpöyttä ja tappelua. Ja sit me alettiin, mun mielestä sitten alettiin lähestymään jo niinku aika, tässä alkaa olla jo, tossa on jo niinku niin, katsokaa tuota taistelijan katsetta. Se, niinku, se kattoo ihan kuule taistelijan katseella kattoo tossa. Pikkusen vielä muokkasi. Tossa on mun mielestä aika hassu. Jos haluttaisiin lähteä semmoisella huumorihahmolla, niin tossa olisi aika hyvä. Nää kaikki on aika hyviä nää. Mun mielestä tää oli ehkä paras näistä. Tässä mun mielestä niinku on se sisukkuus. Silmissä on se päättäväisyys. Tavallaan jääkiekkoilijan ja showpainijan hybridi. Meillä on niinku tuommoiset nahkahousut ja jääkiekkopaita ja taisteluasento ja näin, niin tässä löytyy sitä asennetta. Mut sit mä en vielä siihen, mä halusin sitten lähteä katsoa, että jos se lähtäisi areenalle, miltä se näyttäisi sitten. Tuo on aika Nightmare Fuel ja tuo oikea yläkulma tossa, että se ei ehkä oo. Mutta tossa on niin geneerinen tommonen. Nää on ehkä vähän geneerisiä. Sitten mä ajattelin, että no unohdetaan realistia, otetaan sarjakuvamaisuutta tähän mukaan. Niin nyt mun mielestä aletaan jo puhumaan niinku uskomattoman siisteistä maskoteista. Totta kai nää sitten näyttää eriltä, kun nää tuo oikeaan maailmaan, mutta tässä, tai sitten vielä jos mennään, muutetaan sarjakuvasta, tullaan takaisin vähän realistisempaa, niin tässä. Nämä annettaisiin pohjaksi. Et siinä on teille Oulun Kärpille uusi maskotti, josta löytyy sitä sisua, sitä pedon sielua, mutta samalla myös sitä söpöyttä, luonnetta, asennetta, energiaa. Ja sitten jos miettis vielä, että mikä se nimi voisi olla. Peto on ihan ok nimi, mutta se on aika tylsä nimi. Pelkkä peto. Niin mikä voisi olla semmoinen nimi, joka kuvastaa niinku pohjoista voimaa, pohjoista energiaa, semmoista pohjois-pohjanmaalaista sisukkuutta, joka edustaa puolen Suomen joukkuetta, koko Kärppiä, koko Oulua, koko Pohjois-Suomia, Lappia, esimerkiksi puolen Suomen painia. Just saying. Mutta siis mulla meni 10 minuuttia, kun mä kävin nämä kaikki läpi, keksin ja visioin ja sain tämmöiset tulokset, niin jos siellä on Oulun Kärppien toimitusjohtaja tai some-vastaava brändimanageri, niin soittakaa, niin käytetään vähän enemmän kuin 10 minuuttia ja tehdään Kärpille uusi maskotti, joka olisi suoraan absoluuttinen bangeri. Mutta valitettavasti se nyt ei päässyt tänne listoille, koska sitä ei ole olemassa. Joudumme tyytymään tähän. Elikkä ottakaa oikeasti mun nimiä, mutta puolen Suomen maskotti. No se on ehkä vähän tylsä. Puolen Suomen peto. Puolen Suomen peto. Se on jo huomattavasti parempi kuin peto. Siinä, puolen Suomen peto. Ja sitten sille semmonen somegeimi niinku Krittillä on, niin saatais Kärpät taas nousuu sieltä.